Ai, ai. Ottakaa. Käänsit sä tän äsken. Joo, se on sitä alusta sille, että sen saa sitten niinku suora. Onks nyt jo ollut? Pää ei näy, mä oon pää. Laki. Nosta vähän ylemmäksi, kun tota ei saa toista kaveria näkyä tuolta. Noniin. Oikein hyvää jouluodotusta kaikille Radio Suomi Popin kuuntelijoille. Ja nyt me olemme Hanksien kanssa haluttu tulla ilollistaa ja tuomaan teille rauhallista iloista joulua. Ja nyt on aika joulun esityksen hurja, kun mua jännittää ja yleisö huutaa. Tää on jännä paikka. Nyt me lähdetään ihan niin sanotusti Mika Myllylän harmaille alueille. Noniin. Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Naamuusia ripustettu on pikkuusen aksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti ympärillä. Hunksvottimauno tanssii komiasti. Hei, hyvää joulua! Nonni.